Joonas Pylsy, Ruotsi-ottelu tauonnut, aika pahasti tuli käkeä tällä kertaa. Mikä oli ongelmana teidän pelissä? No, en oikein tiedä, että kaveri iski aika paljon vastaan ja teki aika hyvällä prosentilla niistä maaleja. YV näytti kaverilla toimivan pikkusen verran paremmin kuin meillä, mutta vähän oli semmoista, niin ei uskallettu ehkä mennä tuonne hyökkäyspäähän ja ottaa niitä mustelmia vastaan. Kuitenkin kaverilla vähän ehkä pelättiin, en tiedä. Täytyy ehkä vähän tutkiskella ja miettiä, että vaikea näin heti pelin jälkeen sanoa, että mitä tehtiin niin paljon väärin. No nyt on kaksi edellistä pelistä, Ruotsi ottelu Falunissa ja sitten tämä, niin molemmissa on tullut vähän enemmän tukkapöllyä, niin eikä se Ruotsi sentään noin paljon edellä ole? No ei omasta mielestäni, mutta niin meidän kivijalka on ollut aina se puolustuspeli ja jos 8 me otetaan omiin, niin on aika vaikea kyllä Ruotsia, niin saadaan yhtään enempää tehtyä maaliin, että en osaa sanoa.